Katsotaan sitten yhteenlaskusääntöön todennäköisyyslaskennassa liittyvää koripallon heittoesimerkkiä. Eli meillä on taas sankarimme Matti, joka heittää tällä kertaa 3 pisteen koreja ja onnistumistodennäköisyys näyttäisi olevan tilastollisesti 42, Jukalla vastaavasti 54. Millä todennäköisyydellä 2 heitosta, eli siis kumpikin heittää 1 kerran, A. Tasan 1 menee koriin, B. Ainakin 1 menee koriin, C. Korkeintaan 1 menee koriin. Eli 1 kori tarkoittaa toisin sanoen tilannetta Matti onnistuu ja Jukka ei, tai päinvastoin, eli Matti ei onnistu ja Jukka onnistuu. Ja näin ollen, ja tilanteessa tietysti kerromme todennäköisyydet keskenään, ja sitten kun on tämä tai, niin tulee se plusmerkki siihen väliin, eli näin sitten vastaukseksi hieman päälle 50%. Ja sitten B, ainakin 1 menee koriin, on se komplementtitapahtuman todennäköisyys hyvä laskea, eli ei yhtään koria, eli kumpikin epäonnistuu ja 100% vähennetään ja saadaan tuo 73,3. Ja sitten viimeisenä korkeintaan 1 heitto menee koriin, eli suomeksi sanottuna joko ei yhtään koria tule tai sitten se 1. Ja sitten tässä on tämä ensiksi ei yhtään koria, ja A-kohdan tuloshan olikin se, että missä me laskimme, että tasan 1 kori tulee, eli näiden summa, eli A tai B siis tapahtuu, niin 77,3%.